Terve ja tervetuloa taas eroverkosto.comin testilaboratorioon. Tällä kertaa vuorossa meillä olisi Iisa Solarin hybridi-inverteri. Eli tämä malli on tätä vanhempaa 1600 VA-mallia. Eli tässä nimensä mukaisesti yksin kuoriin on laitettu inverteri, laturi sekä lataussäädin aurinkopaneeleja varten. Lisäksi kun tämä on tätä vanhempaa, ehkä myös vähän käytännöllisempää ykkössarjalaista, niin täältä löytyy myös automaattisulakkeet sekä vikavirtasuoja yksistä koteloista. Eli jos esimerkiksi mökillä tai matkailuautossa on vähän tämmöinen pienempi sähköjärjestelmä, niin näillä suojausmenetelmillä niin pystytään korvaamaan sitten erillinen ryhmäkeskus, että ei tarvitse olla sitä erillistä sulaketaulua siellä. Tämä on oikein näppärä siinäkin mielessä. Eli tähän sitten tarvitaan lisäksi aurinkopaneelit tietysti ja sitten akusto, mutta aika pitkälti kaikki muu löytyy tästä yksistä kuorista. Ja sitten muutama sana laitteen liitännöistä, eli koska meillä on tässä nyt 24 voltin hybridi-inverteri kyseessä, niin nämä valmiit kaapelit, jotka menee akustolle, niin on koko luokkaa 25 neliömillimetriä. Sitten meiltä löytyy täältä AC input-terminaali, eli siihen kytketään esimerkiksi aggregaatti tai sitten ulkoinen sähköverkko. Sitten löytyy 4 kappaletta AC-lähtöjä ja sitten löytyy 3 kappaletta MC4-liitin pareja aurinkopaneeleja varten, eli tähän pystyy kytkemään 3 eri ryhmää kiinni, ja sitten täällä laitteen sisällä kytketään sitten rinnan. Eli tämä rinnan kytkentä tosiaan pitää ottaa huomioon aurinkopaneeleja asentaessa, että meillä on vain yksi lataussäädin täällä kuorien sisällä, jotenkaan yksi lataussäädin ei pysty käsittelemään eri suuntiin esimerkiksi suunnattuja aurinkopaneeleja optimaalisesti, koska rinnan kytkennässähän jännite sitten määräytyy sen pienimmän jännitemäärän mukaan, mitä saadaan heikoiten tuottavalta paneelilta. Ja Victron on päättänyt sitten näissä AC-terminaaleissa käyttää tämmöisiä pikaliitäntämalleja. Eli se vedetään täältä irti ja sitten otetaan ruuvit auki ja sieltä löytyy sitten 3 johtimelle terminaalit. Eli sieltä löytyy nolla, vaihe ja sitten maadotus. Sitten tästä etupaneelista löytyy LED-valoja 3 kappaletta, bulk, absorption ja float, jotka tulee tämän kannen alla olevasta lataussäätimestä, eli siitä nähdään sitten eri lataustiloja näppärästi tuosta LEDien avulla. Sitten meiltä löytyy täältä AC-inputin automaattisulake, sitten löytyy outputin vikavirtasuoja ja sitten 4 kappaletta tosiaan näitä AC-uloslähtöjä. Sitten tässä on tämä boiler-kohta, ja se tarkoittaa sitä, että se AC-output, eli vaihtovirran lähtö, on aktiivinen ainoastaan silloin, kun tähän on kytketty AC-input kiinni, eli esimerkiksi aggregaatti. Tätä voidaan hyödyntää esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, että kesämökillä on lämminvesivaraaja, jota halutaan sitten käyttää ainoastaan, kun aggregaatti on käytössä. Esimerkiksi ei riitä paneeliteho lämmittämään sitä lämmintä käyttövettä. Ja sitten etupaneelista täältä ylhäältä löytyy vielä inverterilaturin 3 eri LED-valoa, jotka kertoo kustakin tilanteesta. Ja sitten löytyy tämmöinen keinukytkin, eli on, off ja charge only. Eli yläasennossa inverterilaturi on normaalisti päällä, keskellä se on sitten pois päältä ja ala-asennossa sitten on pelkästään toi laturi päällä. Eli esimerkiksi aggregaatilla ladataan akkuja, niin voi riittää, että pidetään tuo alintila päällä. Sitten löytyy tämmöinen yksinkertaistettu kytkintäkaavio, josta siis nähdään, että esimerkiksi lataussäädinhän on täysin irrallaan tästä inverterilaturista. Eli jos tästä pistetään virrat pois päältä, niin sisäinen lataussäädin jää silti päälle, eli aurinkopaneelit lataavat akkuja, vaikka inverterilaturi olisi pois päältä. Esimerkiksi jos ollaan mökillä ja käytetään vain viikonloppuisin tätä järjestelmää, niin sitten on ihan näppärä, että se lataussäädin jää sitten latailemaan niitä akkuja siksi aikaa, kun käyttäjä sitten on jossain muualla. Sitten löytyy nämä mallitunnukset tästä, eli kyseessä on Iisa Solarin 24 voltin akustoon tarkoitettu hybridi-inverteri, jossa inverterin viitteellinen teho on tuo 1600 volttiampeeria ja sisäisen laturin maksimilatausvirta on tuo 40 ampeeria. Lisäksi löytyy tuo MPPT-lataussäädin, jonka suurin jännitteen kesto on 100 volttia ja suurin latausvirta on 50 ampeeria. Ja nyt kun laitteen etukansi on otettu pois päältä, niin nähdään näitä sisuskaluja tässä näin. Eli alasesta löytyy ihan normaali
Victronin Smart Solar lataussäädin. Tämä on nykyään tätä Smart Solar-mallia, että aikaisemmin se oli Blue Solaria, eli tästä löytyy nyt Bluetooth, ettei tarvitse esimerkiksi täältä pohjasta ruuvia kääntämällä säätää noita latausparametreja eri akkutyypeille, mutta toki se on tässäkin mahdollista. Eli tästä löytyy myös ihan perus VE Direct datakaapelillekin paikka, jos haluaisi sitä käyttää. Ja tosiaan nämä 3 aurinkopaneeli MC4-liitin paria on kytketty sitten rinnan tähän yhteen terminaaliin. Ja tästä sitten lähtee sitten johdot akulle päin. Sitten meiltä löytyy tosiaan nämä 4 kappaletta automaattisulakkeita AC output puolelta. Sitten löytyy tämä vikavirtasuoja ja sitten AC inputin puolelta sitten tuo automaattisulake myös. Laitteen yläosasta löytyy iso 150 amperin pääsulake. Sitten löytyy näitä VE-bus-terminaaleja 2 kappaletta. Esimerkiksi tietokoneohjelmointia varten tässä haluaa kytkeä lisälaitteita tähän. Ja sitten täältä löytyy tämä punainen laatikko, josta löytyy laitteesta 8 eri DIP-kytkintä. Oikein näppärä periaatteessa sitä varten, että pystyy näitä perusasetuksia sitä kautta muuttamaan, ettei tarvitse tietokonetta kytkeä esimerkiksi tähän laitteeseen kiinni. Mutta tietokoneen avulla pystyy huomattavasti kattavammin tekemään noita asetusten muuttamisia. Eli nyt hybridi-inverteri on kytketty kiinni akustoon, eli plus- ja miinuskaapelit menevät akun napoihin ja sitten pluskaapeli on kytketty tuommoinen suurikokoinen automaattisulake vielä kiinni. Eli meillä on inverterilaturi vielä pois päältä, mutta lataussäädin on nyt sitten päällä, koska siihen ei ole erillistä virtakytkintä. Ja nähdään, että bulk-valo aina tuossa välillä käy sitten sinisenä välähtämässä, joka kertoo, että bulk-lataustila olisi nyt päällä, mutta tässä nyt ei ole paneeleita kytketty kiinni. Niin voitaisiin nyt käydä läpi tämän Smart Solarin Bluetooth-asetusten asettamisia. Eli kännykkään, kun on ladattu tämä Victron Connect-sovellus, niin voidaan sitten nähdä täältä näppärästi erilaisia parametreja, kuten jännitettä ja latausvirtoja. Ja sitten löytyy historiaosasto, josta näkee päivittäisiä tuottoja esimerkiksi. Ja sitten trendikohdasta nähdään erilaisia käyrästöjä. Oikein näppärä sovellus ja toimii aika hyvin. Sitten asetuskohdasta täältä nähdään tärkeimpänä esimerkiksi nämä akkuasetukset. Eli kun meillä on tässä nyt esimerkiksi litiumrautafosfaattiakku kiinni, niin me haluttaisiin nyt valita siihen tuon AGM-akun tilalle, mikä on oletusasetuksina, niin sitten tämä Victronin oma litiumasetus. Eli valitaan tuolta Select Present ja sitten Smart Lithium ja painetaan OK. Niin nyt se vaihtaa sitten asetukset tuohon litiumakulle sopiviksi. Tietysti jokainen litiumakku voi olla vähän erityyppinen, siis valmistajan tietojen mukaan, eli pitää katsoa aina akkuvalmistajan antamat latausparametrit, että miten ne soveltuu. Mutta Victronin lataussäätimiä pystyy ohjelmoimaan hyvin kattavasti itsekin, eli pystyy aina sitten valitsemaan oikeat asetukset sitten kullekin akkutyypille soveltuvaksi. Sitten täältä löytyy myös aika näppärät ominaisuus nimeltään Max Charge Current, eli se on tuo suurin latausvirta akustolle, eli esimerkiksi litiumrautafosfaatteja kannattaa ladata enintään 0,5 C virralla, eli tässä nyt 100 ampeeritunnin akusto, niin sitä saa ladata suurimmillaan noin 50 ampeerin virralla, eli siihen sitten kannattaa laittaa vähän pienempi lukema sitten, jos on pienempi akkukin kyseessä. Ja sitten muutama sana dippikytkimellä tehtävästä laitteen ohjelmoinnista, eli sille pystyy ohjelmoimaan vain inverterilaturin osioita. Ja käyttöohjekirjassa on aika hyvin selitetty, että mitä mikin dippikytkin tekee. Eli laite kytketään ensin kiinni akustoon, että se saa virtaa, sitten pääkytkimestä laitetaan virta päälle. Tässä vaiheessa pitää huomioida se, että koska virta on kytketty päälle ja tämä kotelo on nyt aukinainen, niin täällä on jännitteellisiä osia, että pitää olla hyvin varovainen sen suhteen, että mihin koskee täällä. Eli jos me halutaan laittaa vaikka inverterilaturista nyt tuo hakutoiminto, eli virransäästötila päälle, niin pitäisi vaihtaa tuo kohta 6 on-asentoon. Näin. Ja sitten kohdasta 8 tehdään laitteen varsinainen tallennusvaihe, eli käytetään tuo 8
on-asennossa hetkeksi ja sitten laitetaan takaisin off-asentoon. Eli nyt inverterilaturin nämä asetukset on sitten päivitetty vastaamaan dippikytkimien asetuksia. Seuraavaksi voisin näyttää, että miten inverterilaturin asetuksia muutetaan sitten tietokoneella. Eli ensin hankitaan tämmöinen Victronin MK3 USB-adapterikaapeli, joka kytketään tietokoneen USB-porttiin. Ja sitten pitää olla RJ45 datakaapelia, joka kytketään sitten tänne inverterilaturin VE-bus-terminaaliin. Sitten on pitänyt ladata tuo Victronin VE-configure-ohjelma tietokoneelle ja sitten laitetaan laitteeseen virta päälle. Ja sitten avataan tämä ohjelma. Ja tässä alussa sitten varoittelee, että pitää tietää, että mitä tekee tällä. Valitaan täältä portti. Ja näin se on sitten löytänyt tämän laitteen tuolta. Eli tässä menee hetki, kun tämä latailee laitteen nykyisiä asetuksia. Ja nyt laitteen asetukset on tullut tänne tietokoneelle ja tästä vasemmasta reunasta nähdäänkin inverterin reaaliaikaiset tiedot, eli hertsilukemat ja jännitteet ja akustojännitteet. Sitten täällä on eri välilehtiä tälle laitteelle, eli tästä pystyy esimerkiksi hertsilukemia vaihtelemaan ja sitten sähköverkon puolelta joitain asetuksia. Meitä kiinnostaa esimerkiksi tämä inverterikohta, kun täältä löytyy näitä oleellisimpia jännitterajatietoja ja sitten löytyy myös tämä AES, virransäästötila. Laturipuolelta pitää muistaa vaihtaa lataustiedot akustolle sopivaksi, eli nyt meillä on tämä litiumrautafosfaatti tässä, niin muutetaan täältä litiumrautafosfaatin asetukset sisään, painetaan OK. Tuossa se näyttää näitä asetuksia, mitä sitten on menossa tuonne sisään. Eli nyt nämä mustalla tekstillä aikaisemmin olleet kohdat muuttuu tämmöiseksi kellertäviksi, jotta ne näkyy, että mitkä asetukset tai parametrit on sitten muuttumassa tässä. Kannattaa katsoa myös tämä maksimilatausvirta, eli tässä se nyt on 30 ampeeria, eli se pitää olla akustolle sopiva, että se ei saa olla liian suuri. Sitten löytyy Virtual Switch-osiosta vaikka minkälaisia tietoja ja Assist-kohdasta myös, mutta inverter ja laturi kohtaan nämä oleellisimmat. Eli jos me otetaan nyt ohjelmoida nämä tiedot tuonne inverterilaturiin, niin sitten valitaan tuosta Send Settings ja muutetaan nyt nuo kohdat, mitä ollaan päivitetty. Painetaan OK ja nyt se lataa ne tuonne laitteelle. Ja sitten tämä kellertävä teksti nyt muuttui mustaksi, eli se tarkoittaa, että laitteen asetukset on nyt päivitetty tuonne inverterilaturiinkin. Sitten tyhjäkäyntikulutusvirta on semmoinen asia, joka kiinnostaa porukkaa aika paljon. Eli lähdetään nyt perustilanteesta liikenteeseen. Eli inverterilaturi ei ole käytössä, pelkästään lataussäädin on kiinni akustossa. Niin tällä hetkellä tämmöiset 35-36 mA näyttää olevan tuo lataussäätimen tyhjäkäyntikulutusvirta. Sitten siirrytään tilanteeseen, jossa meillä on tämä inverterilaturi nyt kytketty päälle. Eli inverterilaturin ja lataussäätimen kokonaiskulutus on noin 0,47 amperia, mikä nyt ei ole mahdottoman suuri lukema, ihan hyvä sekin. Sitten meillä tässä aikaisemmin tietokoneella vilahti tämä AES-kohta, eli niin sanotut virransäästöominaisuudet, eli kun tämä tietokone on kytketty kiinni tuo inverterilaturiin, ja meillä on testikuormana tämmöinen perus loisteputkivalaisin, niin voidaan sitten katsoa vähän, että miten tuo vaikuttaa toimintaan. Eli tästä täältä tämä AES-kohta auki. Täällä on lähtökohtaisesti 39 wattia tuo raja, että milloin tuo menee päälle tuo AES-tila, niin nostetaan sitä vaikka 70 wattiin. Ja laitetaan tuo lamppu päälle näin. Eli nyt vaihdetaan tämä AES-virransäästötila tähän niin sanottuun modifioituun siniaaltoon ja sitten ladataan nämä asetukset tuonne laitteeseen. Eli se haluaa käynnistää tämän uudestaan. Ja laitetaan tuo lamppu päälle näin. Eli nyt vaihdetaan tämä AES-virransäästötila tähän niin sanottuun modifioituun siniaaltoon ja sitten ladataan nämä asetukset tuonne laitteeseen. Eli se haluaa käynnistää tämän uudestaan. Eli nyt vaihdetaan tämä AES-virransäästötila tähän niin sanottuun modifioituun siniaaltoon ja sitten ladataan nämä asetukset tuonne laitteeseen. Eli se haluaa käynnistää tämän uudestaan.
niin nyt nähdään tuosta valosta, kun se menee toi AS modifioitu siniautotila päälle, niin se vähän himmenee noin. Eli se sähkön laatu on vähän huonompaa kuin mitä se äsken tuossa aikaisemmin oli. Ja täällä pystytään pienissä kuormissa sitten säästämään jonkun verran virtaa. Kun laitetaan lamppu pois, niin nähdään, että virran kulutus nyt tyhjäkäyntitilanteessa on 0,34-35 ampeeria. Sitten voitaisiin vaihtaa tänne Search Mode-tilaan, nostaa vaikka tuota wattimäärää 75. Jostain syystä se haluaa vähän pyöräyttää sitä eri suuntaan, mutta laitetaan asetukset nyt sisään. Ja laitetaan tuo lamppu päälle, niin nähdään, että se nyt syttyy tässä näin. Mutta kun tämä itse hakutila nyt menee päälle, niin sitten se nyt sammuu ja sitten se yrittää syttyä. Ja tässä hakutilassa nyt nähdään, että virrankulutus hypähtelee 0,12 ja noin 0,45 välillä, niin katsotaan täältä keskiarvoa, että mitä se tuolle laskee. Eli se tosiaan käy aina välillä horrostilassa ja sitten taas lähtee haistelemaan, että onko sille sähkölle kysyntää. Ja jos se toteaa, että ei ole mitään riittävän isoja sähkölaitteita kiinni, niin sitten se menee takaisin tuohon horrostilaan. Eli näyttää sitten keskimäärin tuommoista 0,2 amperia menee tälläkin hetkellä akusta tuonne inverterin suuntaan. 0,19 se taitaa asettua aika tarkkaan. Eli sitten olisi aika lähteä testaamaan tämän sisäisen inverterin virranantokykyä, sähkön laatua sekä sitten hyötysuhdetta. Eli meillä on tässä erikokoisia sähkövastuksia, joita kytketään sitten kiinni tuohon inverteriin. Ja sitten näillä tuloksilla, mitä saadaan akusta, eli jännitetieto ja virtatieto, pystytään sitten mittaamaan ja laskemaan sitten hyötysuhdetta. Nyt meillä on tämmöinen E-Stronin sähkönlaatua mittaava energiamittari, ja täältä nyt meiltä kiinnostaa etenkin tämä harmoninen kokonaissärö, eli sen prosenttilukema nyt tyhjäkäyntikulutuksella on siinä 1% luokkaa keskimäärin, ja jos se pysyisi alle 3 keskimääräisesti, niin sitä sähkön laatu olisi niin sanotusti hyvää. Ja sitten täältä löytyy esimerkiksi jännitettietoja, että 231 volttia on tällä hetkellä ja hertsilukema nätisti 50 ja teho on tällä hetkellä 0 kilowattia. Eli voitaisiin laittaa nyt pienin kuorma kiinni. Eli siitä lähti nyt noin 712 wattia, 710 wattia muuttumaan lämmöksi. Jännite pysyy 230 voltissa ja harmoninen kokonaissärö on siinä 0 ja 1,5% välillä. Hertsit nätisti 50 ja virtaa menee tällä hetkellä 28 amperia ja jännite pysyy nätisti tuolla vähän yli 26 voltissa. Otetaan se nyt pois ja laitetaan pykälää isompi kuorma kiinni. Eli nyt menee aika tarkkaan 1 kilowatti. Jännite on hyvällä tasolla ja inverteristä kuuluu tämmöistä vianoa huminaa. Sähkön laatu pysyy hyvänä kyllä tässäkin tilanteessa. Sitten lähdetään laittamaan vielä vähän isompaa 1250 suunnilleen. Eli noin 1150 wattia muuttuu tällä hetkellä lämmöksi. Virtaa menee lähes 50 ampeeria. Sitten olisi taas yhteenvedon aika. Eli Victron Easysolar 1600 VA-malli niin vaikutti kyllä kaikin puolin tosi näppärältä peliltä. Eli yksin varsin pieniin kuoriin on saatu mahdutettua aika näppärästi kaikki se, mitä tuommoiseen vähän pienempään kesämökkiin tarvitsee. Sopii myös tosiaan matkailuautoon tai vähän isompaan veneeseen tosi hyvin. Tykkään todella paljon siitä, että tämä vikavirtasuojaus ja sulakkeet on laitettu tuo yksin kuoriin. Tietysti jos on semmoinen vähän isompi mökki, missä olisi taas sitten tarvetta ryhmäkeskukselle sen takia, että pitäisi olla enemmän noita automaattisulakkeita, niin se nyt tietysti vähän rajoittaa tämän laitteen käyttöä, että sitten loput pitäisi laittaa sitten sinne ryhmäkeskukseen tai sitten kokonaisuudessaan laittaa ne sinne ryhmäkeskukseen, mutta toki sen verran pieni kokoinen tuo inverteri, että ehkä nuo 4 kappaletta tai 3+1 kappaletta niitä riittää oikein hyvin. Että sitten taas tästä on isovelimalli Easysolar 2, esimerkiksi
niin siinähän ei ole enää sitten noita automaattisulakkeita ja vikavirtasuojausta, että siinä pitää laittaa sitten erikseen se ryhmäkeskus. Mukava päivitys näissä on myös se, että näistä löytyy tuo Smart Solar lataussäädin sisältä, eli se on päivitetty versio siitä vanhasta Blue Solarista, että pystyy kännykällä ottaa Bluetoothin kautta yhteyttä siihen, niin se on kyllä tosi näppärä sinänsä. Sitten omat hyvät ja huonot puolet tulee siitä, että tuo inverterilaturi ja lataussäädin on periaatteessa kaksi täysin eri yksikköä, että kun inverterilaturin pistää pois päältä, niin lataussäädin jää vielä tuonne puksuttamaan taustalle. Se on hyvä siinä mielessä, että säästää paljon virtaa, jos ei tarvitse käyttää mitään sähkölaitteita, että pelkästään sitten on se lataussäädin siellä käytössä. Mutta sitten taas asetusten asettaminen on vähän hassusti tehty sillä, että pitää erikseen muuttaa siinä lataussäätimeen ja sitten erikseen sitten inverterilaturiin niitä asetuksia, että ei niin kuin yhtä tietä ole siihen, että pystyisi kokonaisuudessaan muuttaa esimerkiksi niitä litiumrautafosfaattiakulle sopivaksi. Sitten tähän saa aika kattavasti noita lisävarusteita, eli vanha Victron Color Control näyttöhän käy tähän oikein hyvin, ja sitten tämmöinen uudempi Servo GX laite käy kanssa tähän, että se laitetaan tuonne RJ45 kaapelilla kiinni, ja sitten voidaan kytkeä se taas pilveen ja hoitaa sitä kautta seurantaa vähän samaan tyyliin kuin Color Controlilla. Ja sitten siihen servoon saa myös näppärästi näytön, että pystyy laittaa sen sinne tuvan seinälle vaikka ja katsoa sitä kautta sitten järjestelmän tilannetta. Sitten inverteristähän ei ole mitään pahaa sanottavaa, että hyötysuhde pysyy hyvällä tasolla ja sähkön laatukin oli hyvä koko skaalalla. Inverterin kokohan ei ole kauhean suuri, eli tuo 1600 VA, niin se ei riitä mahdottoman suuriin sähkölaitteisiin, mutta perusjääkaapit ja kännykän lataukset ja pieni kahvinkeitikin voi sopia siihen. Tietysti sit voi käyttää vähän isompaa 3 tonnin koko luokan inverterilaturia sitten, jos tarvitaan mökille sitten muitakin isompia sähkölaitteita. Eli jos haluaa helposti asennettavan paketin mökille ja kokee, että tuo 1600 volttiampeerin inverteri on riittävän kokoinen, niin tämä on kyllä tosi näppärä peli siinä mielessä, että voisi sitä lähteä suosittelemaan kyllä kaikille.